ei ole niin pahasti. Mehän näimme tuossa aiemmin, kun Massa vähän, huolestuneen näköisenä katseli sinne alaspäin, ja hän on ilmoittanut, että hän ei nähnyt sitä keltaista viivaa tuolta autosta, niin siinä syy. Nyt on kaikki valmista starttiin, ja lähtövalot saadaan palamaan. Hamilton, Rosberg eturivissä, Vettel, Ricciardo toisessa. Räikkönen Bottas kolmannessa rivissä, tästä lähdetään liikenteeseen. Vettel lähtee ainakin hienosti, samoin lähtee Valtteri haastamaan sieltä. Kuva vasemmassa reunassa. Vettel saattaa olla tässä jopa ensimmäistä mutkasta ulos tullessa kärjessä. Kyllä. Ja Räikkönen perässä. Räikkönen perässä. Pystyykö Kimi ottamaan kakkospaikan vai kolmannen? Erinomainen lähtö molemmilta Ferrarilta. Vettel johtaa. Nico Rosberg. Ja Lewis Hamilton on siinä hyvin lähellä kannassa, mutta Räikkönen pitää kakkospaikan. Tämä mutka oli pakko katsoa, koska siinä on aika tarkkaa tuo linjojen haku, mutta näin vaan Ferrari tekee sen, minkä Williams teki edellisessä kilpailussa. Vettel, Räikkönen, Rosberg, Hamilton neljän kärki, Valtteri Bottas viidentenä. Aivan mahtava lähtö molemmilta Ferrarilta. Ja Massa putosi pitkälle. Ihan mielettömän lähtö. Hamilton vaikeuksissa ja ajaa hiekoille. Pääseekö sieltä vielä kääntämään? Saa jatkettua matkaa, mutta sijoituksia menee hukkaan, niin kuin näkyy. Lewis Hamiltonin kilpailu, MM-sarjan kärjen kilpailu, menee kyllä vahvasti pieleen alusta. Hamilton joutui vaihtaa ja sitten osuiko vielä takapyörää, mutta Hamilton joutui jarruttaa siinä. Vaihtaa Nico pikkusen jarruttaa puolautua nurmikolla ja saman tien lähti. Aivan uskomaton kilpailustartti. Ja mitä parasta tietysti Valtteri on päässyt nousemaan neljänneksi nyt.